Moro Riku. Moro. Mitäs duunaat? Kattelin tässä tämmöstä heatmappia, että miten meidän sivustolla toimitaan. Okei. Hei, onko sulla aikaa kertoa mulle nopeasti, että miten tää meidän videotyökalu toimii? Joo, mä voin näyttää sen vaikka tästä. Okei, yes. Alright, eli Zoomataan sinne. mennään tänne työkaluun. Meillä on siellä uusi videohaastattelu. Nimetään se vaikka nytten opettaja. Okei. Noin. Luodaan uusi videokysymys. Yleensä nyt on semmoinen 3-4 kappaletta, mutta luodaan nyt yksi tässä vaikka vaan. Huonot puolet. Ei kysytä mitään mielikuvituksetonta, vaan haetaan jotain ihan uutta. Niin just jotain, millä voi niinku erottautua. Joo. Sitten nauhoitetaan 3, 2, 1. Se on näköjään täällä tää kamera. Moi! Jos sun kavereiden pitäisi kuvailla sun luonteesta yksi huono puoli, niin mikä se ehkä olisi? Sitten jos tulee pieniä stipluja tolleen siinä kysymyksessä, niin se voi ottaa aina uudestaan. Ja Okei, kuinka monta kertaa se voi ottaa uudelleen? Se voi ottaa niin monta kertaa uudestaan kuin haluaa. Okei. Aika monta kertaa pitääkin ottaa uudestaan. Okei, eli nyt työnantaja, tuleva työnantaja on laittanut sinne tämmöisen esittelyvideon tai kysymykset, niin miten tämä prosessi jatkuu? Eli sitten lähetetään sähköpostilla hakijoille kutsut, eli tuolla on työkalu, lähetetään vaan copy-pastilla sähköpostiosoitteet, hakijat saa sähköposti, niillä on yleensä 3-4 päivää aikaa vastata. Vastaa kotonsa mobiililla tai PC:llä tai Macillä tai millä tahansa, ja sitten kun se video tulee järjestelmään, niin sitten tulee sähköposti sitten rekrytoijalle, rekrytoija käy katsomassa sopivana aikana sitten, ja näin se homma toimii. Täydellistä. Hauskaa kuin karkisyönti. Kiitos.